Mihin tahansa elämäsi nuo viekin, tavarat kulkevat mukanasi. Elfa on yli 60 vuoden ajan kehittänyt säilytysratkaisuja miljooniin koteihin. Olemme tehneet räätälöinnistä helppoa. Ratkaisumme ovat fiksuja ja joustavia. Rajattomien mahdollisuuksien avulla luot tilaa sinne, missä sitä tarvitaan. Ja mikä parasta, ratkaisumme ovat tyylikkäitä. Ratkaisut ovat selkeän yksinkertaisia ja jokainen yksityiskohta on suunniteltu juuri sinun säilytystarpeisiisi. Elfa-ratkaisu on laadukas ja se kestää eliniän. Entisestä lastenhuoneesta saat helposti fiksun ja käytännöllisen toimiston. Sinun tehtäväksesi tietysti jää tavaroiden paneminen oikeille paikoilleen. Tervetuloa Elfa-kotiin, jossa kaikki on järjestyksessä.